14,000 keskipaikeata, ei jotain paikkeita, nostaa noihin edelleen tarkkailleen, katselleen tuolla paikalleen. Roininen. Ja sitten tulee Rantaa, Oriveden urheiluautorioita edustava kuljettaja. Kaksi kierrosta ja Martti matkaa ruutuipuleiden paikkaa pitää sitten vuoden Helmonen Ylinen. Selkeä taistelu parin seuraavan elinkoikeutta on jäädenä saman tien. Haaste pieneksi vuoden ulkopuolelle. Riittäin kauppuoli pannaan kiinni. Se on siinä ainakin aikaa Roininen. Ja kyseessä on Jyrki Roininen, joka pitää, tässähän on Janne ja on Jyrki ja muita. Ja nyt Janne menettää sijoituksia, tippuu viidenneksi kärjessä siis edelleen. Edelleen ei ole edelleen, vaan sekin on vaihtunut hyvänä, että Ylinen noussut ykköseksi Tenhonen kakkospaikalla. Ja Kyllönenkin nousee pykälään. No, siis niin voi vaikka yhtään jotenkin hyvin. Jotta nyt ollaan jo finaaleissa mikäli ja suunnitelmia muutoksia, mikäli ainakin tahan olevasta kuljettajasta on kiinni, vaan pystyykö sitten asiat hoitumaan noista mieltä on edellä oleva Kyllänen, mikä on kerran on varmasti sitä ei evillä pois Sannena Kyllinen, että varmasti Parvi ja Petro saa viimillään. Kautta on jälleen tällä hetkellä kohdalla, että kakkoskirjalta tasan tarkkaan Tenhonen, se on siinä viimeisellä kierrokselle Kyllisen kanssa. Kakkospaikalla Niskanen noin 30 metrin päässä Rantaa nousun kolmanneksi, Tenhonen pystyy jatkaa ja nousee neloseksi, eli kaksi sijoitusta tuossa meni, vitospaikalla Roininen ja kutospaikalla toinen Roininen, Janne kyseessä, Jyrki menee edelleen ja sitten on Team Kyllönen. Ylinen ykköspaikka vastakatkosena olevan. Saatana, korsaa!